Hello, hello. No niin, albumiarvostelu ja yhtyeen nimi on Grah, tai siis Grah, eli G-R-A, mutta yläpisteellä, ja levyn nimi on Lycaon, ja black metallia, nyt on black metallia. Black metallia, itse asiassa sanotaan näin, että pimeän puolen, josta hallitsee tämä ruotsalaista black metallia. Eli bändi on paha enteisellä ja sisäisenteisellä black metallin musiikilla neljännellä studioalbumilla. Fantastinen black metal yhtye Groan sekoitus islantilaista. Nimi lähtee kai islantilaisesta graanista ja ruotsalaista grasta, eli tarkoittaa yksinkertaisesti harmaata, eli bändin nimi on periaatteessa harmaa. Perustasemme lähtien Tukholmasta Ruotsissa on perustettu 2010. Työskennellyt hellittämättä muokatakseen musiikkinsa täydelliseksi, esimerkiksi ruotsalaisesta black metallista. Soundista korostuu aivan selvästi tämmöiset niin kuin pienet nyt vuonna 2023 Heljemark, eli Dark Funeral kurset ja Dark Funeral kurset ja laulu ja kitara ja koskettimet sitten on Vediger, joka on sitten tämmöisessä bändissä myös kuin Diabolic Lustia, Körset 13 ja passossa ja Dimman Feilet passoja ja Dimman Feilet Kurset 13 rummussa palaa alama ehkä neljännen kanssa opus nimeltään Lycaon. Luento klassisesta modernista black metallista, jonka on miksannut semmonen kaveri kuin oi saatana, anteeksi, perhänkele. On, tämä on tätä allergi tälle jutulle. Merkeleen 16. Ja katkoksia, joo. Ruotsalainen bändi tosiaan, niin en luen klassista modernista black metallista tuossa, ja miksanu on tosiaan tämmöinen kuin Terri Nikas, Zero Gravity studiossa. Master on sitten Gearge Neratis, esillä chileläisen taistelijan räjähtävä kansikuva. Kansikuva on sitten Filipe Inakion, jossa vierailevat myös Maurin. Sitten tässä on tämmöisiä vierailijoita, jotka on niin kosketinsoittaja Mau Grim Warcraftista ja Görset 13. Vieraileva laulaja on sitten taas Terry Nikas Scar of Sunista. Lycaon kulkee päinvastaiseen suuntaan vuoden 2018 monimutkaisen, mutta mahtavan albuminsa jäljissä. Ja oikea black metal piiriin mennään. Ja ensimmäinen biisi, onko se White City Devil, on erittäin melodellinen ja synkkä ja heti ensimmäistä sekunnista lähtien. Ja Dimman kuulostaa pedolta rumpujensa takana. Ja se tarjoaa Hedjar-mallille juuri se, mitä hän tarvitsee synkästi, eli taukoamatta palaavassa yhdistelmässä vanhan koulun black metallia nykyajan melodisista black metallin kanssa. Ja näin intensiivisen sävelmän jälkeen esimerkiksi on meillä tämä kuin Flame os Hepheetus on vielä rikkinäisempi kuin edellinen, mutta sitten mietitään, niin Helmar murisee laulun sanat loistavasti. Siis todella kylmän kuulostelta, mutta siis black metalli, josta minusta sitten tässä yhdistää tässäkin, niin kun kitarat ja kuulostavat täysin niin kuin semmoisilta vitun hyviltä, niin kuin jos mietitään jotain, sanotaan nyt Saturiko, niin riffi on vähän samanlainen kuin Saturikonilla jo muutamissa biiseissä. Syövyttävä, mutta helvetin napakka. Viskelsen riffeillä semmoinen esimerkiksi niin kuin Torn on Asunderissa. Oodi black metallille, joka miellyttää kaikkia genren vania. Sitten hemmotellaan nimikkokappaleella Lycaon, joka on nykypäivän black metallin oppitunti, jota johtaa tietysti Helmardirin myrkyllinen laulu samalla kuin
Wediger ja Dimman saavat maan vapisemaan demonisella musiikillisella esitystyöllään. Ja tota, yksinkertaisesti sarvisi pahuuden nimissä. Tämä on hämmästyttävän kappaleen soundin. Sitten aika heidän helvetilliseen esitykseen on Bathoryn Chariots of Fireista, heidän 1987 albumilta Under the Sink to the Black Mark, jossa Heidenron varastaa valokeilan dementonoidulla laululinjoillaan, kun taas Wedigerin synkkä passo käynnistää gruuvoisen ja melodellisen Et Ansves Greverin, joka on tai hyvä iskon, joka tarkoittaa hyvästyskirjettä ruotsin kielellä. Dimmanin rytmillä Brankmärt tarkoittaa tahtunutta, saastunutta. Ruotsalaisesta näkökulmasta, johdossa kuvataan ruotsalaista musiikillista black metallia. Armottomasti taas Manger ja Hermarin kitarat tuovat kokonaisuuden ylimääräisen pahalaatuisuuden virrat. Virraten Tzav of the Underworld-nimiseen tribaalisen outroon, joka päättää albumin elokuvamaisesti. Nuotti Dimmanin vasaroimassa rumpujen äänesi. Tämä Dimman on kyllä perkeleen hyvä rumpali. Ei mitään. Sitten kuten edellä mainin, niin vasen väässen on saastutettu pudota kuin pommi päähän. Jo vuonna 2018 ilmestynyt levy, mutta juuri nyt Lykoania myötä Gran on saavuttanut musiikissaan epämääräisyyden ja tuommoisen vuoden 2023 parhaista albumista aloittavan black metallin puolella. Ja ihailusi Granin kaverille, niin heitä voi seurata Instagramissa tilaamalla heidän virallisen YouTube-kanavansa, suoratoistopalveluja Spotifysta. Massiivisen uusi albumi on ja suosittelen lämpimästi. Eli Lykan on ruotsalaisen black metalia parhaimmillaan. Ja albumin parhaat hetket on ehkä biisissä Flame of Hepha-heutus tai Torn Asurder ja Lykaon itsessään ja Brandsmarkt. Kappaleita on tosiaan 8 ja City of the Devil on helvetin tarkkaa tämäkkää black metallia. Sitten lähdetään niinku Flame of the Hepha-tus, niin se nyt on sitten jo tätä Dark Throne Mardukki, sanotaan nyt, että Saturikoniakin, mutta sitten niinku Torn Asunder ja Lukaon on aivan niin kuin olisi jostain 90-luvun tai 2000-luvun alkupuolen Saturikonista. Chariots of the Fire, eli tämä Chariots of the Fire, eli tämä Bathoryn coveri on helvetin hyvin vedetty, siis mitään ongelmaa ei ole. Et Ansven Get Graver on taas sitten jämäkkää ruotsalaista black metallia todella hyvällä meiningillä. Sitten Brandsmarkt on myös jotenkin tuntuu, että siinä on taas niin ollaan asian ytimessä kuin vaan mahdollista. Viimeinen biisi Jobs of the Underworld on sitten viimeinen kappale ja päättää tämän lövyn ja sanon, että niin kuin tässä oli puhe, niin erittäin loistava. Vielä tähän loppuun sitten, ennen kuin annan pisteytyksen, niin kerron. Ja bändin jäsenet tietysti Helja Madr on laulu, kitarat, koskettimet, Wediger on passo ja taustalaulu, Dimman on rummut ja lyömäsoittimet. Sanoisin teille, että jos ette ole kuullut ennen tätä Dimmania, niin tässä työskentelyssä kuuntelette tätä biisejä, niin esimerkiksi täältä löytyy niin Dimmanin soitonta on huippuhyvää. Sen kuulee jo tässä biisissä Prankmärkt, joka löytyy YouTubesta. Ja sitten vierailevat muusikot oli todellakin tämä Maugrim, lisäkitarat ja koskettimet, ja Terry Nikas, lisälaulu. Kyllä vaan sanotaan nyt näin, että kuuntelin kerran tämän, ja toista kertaa on nyt kuuntelemassa. Tänä vuonna, siis nyt kun tänä vuonna taas puhutaan, että kun olen yksi levy, joka oli, ja muille oli tietysti pari päivää sitten tullut Obituaryn levy, tai siis minulle tuntui, joku sanoi, että eihän se ole kuin 3/5, minä annoin se täydet vojot. Niin tämä Gran Lycha on, onko se Lycha on, niin on kyllä
semmoinen täräkkä tappaus, että minä annan tälle tällä hetkellä tämän vuoden tammikuusta nyt lähtien, niin tämä on ehdottomasti 4-5 black metallia. Ja jos ei nyt ihan mahdottomasti tule, tai siis ihan puskista jostain tuolta jotain, niin on muuten tänä vuonna niin kovilla, ja on jo vasta tammikuu, mietitään nyt helmimahdollisuutta. Aika on ihan helvetisti, mutta on kovilla. On jymäkän kokoinen albumi, 4-5. Groon ja Lukasheon. Lukasheon, niin, Lukasheon. Ja Lukaon, niin, kannattaa kuunnella. Ehdottomasti. Minä voisin kyllä laittaa tietysti tuohon linkin itse asiassa, minkälaista tämä on. Mutta todella yllättynyt black metal-levy. Todella. Kannattaa. Näin.